No moi. Mä siis tänään väritän tämmöstä. Tai siis tämmöstä. Molempia tämmöstä, missä on mustaa taustalla. Tai siis ihan tämmöstä perusvärityskirjaa. Mun kaksi vaatteet, kaikki on samassa kirjassa. Mut siis tänään olisi tarkoitus. Tänään mulla olisi tarkoitus. Ei tätä, mä en välitä, mutta tänään mulla olisi ehkä tarkoitus niinku värittää. Odottakaa se hetki. Tää on 10. Dexel ei kiinnosta. Diitto ei kiinnosta. Nämä kaikki on siis tyttöä sillä. Joo. Täällä joku lentäjä ei. Glitter. Aura. Amanda ja Magal. No ei oikein. Jenny Hakalukoon. Jevelsver. Maksan 22. Tää olisi niin magea. Mä en halua tommosia hiuksia. Olisiko tämmönen? Mä haluan siipiä kyllä. Mä en halua siipiä. Haluan epätypät. Tätä mä aion värittää. Tarkoituksena ei siis värittää tämmönen. Wow. Otetaan ne silmistä. Mitä? Oh. Miksi mulla on punainen? Aloitetaan ehkä huulista. Aloitetaan huulista, kun kerran mulla on pinkki tässä. Joo, kerran kun mulla on tää pinkki, niin värittää huulet. No, mä voin värittää huulet kyllä pinkki. Tästä tulee niin makea. Siipä oi. Siis tässä voi niinku muotoilla tän tyyppää sillä siirtämällä, niin mä aion muotoilla sit yhden. Millä on upea ase. No ei tosiaankaan. Mä oon siis muotoillut. Näitä ääriviivoja pystyy kumittamaan. Mä oon joskus muotoillut semmosen aseen. Tää on niin, oh my god, mau. Minkä väriset hiukset mä laittaisin? Trillina. Eli sininen, taivaan sininen. Mut ette varmaan tylsistytte tähän. Mä näytän kohta minkälaisen aikaa mä oon saanut tästä naamasta. Moi! Ai niin, tähän väliin sanon vaan, että tykätkää videosta ja tilatkaa kanava todellakin. Joo. Ok, mä näytän nyt minkälainen tästä. No ei, mun ei kehtäisi näyttää, mutta pakko näyttää. Wow, tämmönen. Wednesday. Tämmönen hienous. Wow. Kaikki lilaa. Mut joo.
pausina, kun mä käyn vessassa. Niin magee, kattokaa vielä uudelleen, tää on niin magee. Tässä valossa tää näyttää niinku siltä, että tän iho olisi niinku keltaista. Oikeastaan sen iho ei ole keltaista. Pikku hetki. Magic. Näin, nyt se näyttää siltä, että sen pitäisi näyttää. Eli tältä. Mut parempi se ikinä mitä onkaan. Niin onhan parempikin näin. Näin se on paljon parempi. Tää on vaan vähän valosäteitä. Mut joo, laita ihmeessä tykkäys tälle videolle, vaikka tää ei oo vaan loppu. Mitä mä pitää? Ai niin, hiukset. Pausinan taas pikkasen. Että joo. Nyt kohta nähdään. Moi. Joo, te varmaan haluatte nähdä, kun mä väristän pikkusen, niin mä vähän aloitin jo tätä. Mä oon siis vasta yhdessä hiuskarvassa. Eikä ihan hiuskarvat, mutta täällä on pompulat. Wow. Mutta ei. Mä löytän ne pompulat nyt ihan ensimmäisesti. Nyt on vitsi. Näyttääkö te mitä? Tää on ihan tahmeeta. Ätkää hetki. Mä menen peseen ei pikku hetki. Pientä yksilökohtaista. Sitten se on nähdä minun kotioni. Tää on vaan 704. Oikeastaan talo. Mä oon siinä 8. Ei vaan 9 siis. Nyt vain näyttää. Mä on kissa siis. Mä on kissa. Mä tulee kohta YouTubeen. Tai mun kanava. Mun pitäis olla peseenäitä. Kattokaa. Harjaa! Vittu, tää ei oo yhtään. Täällä tän pitäis niinku lähteä jollakin vitsin tavalla. Näin juodaan. Näin missä on. Sitten tähän vaan näin. Pum. Eikä enää niin paljon. Mä sitten äänestin. Mä en muuten käynyt kerraakaan katsomassa kommenttia. Yes. Mä sain kuukosrasvaltan pois, kattokaa. Mä oon siis vähän enää jäljellä. Tämmöisellä voi vitsi. Tässä videossa on YouTuben yliraja
Sori. Selman. Ai, yksi kohta ei saanut unohdin. Ilman aleuli. No, nää on mun meidän kissan. Pikkuäkki. Matkana meidän. Se on Black. Sen nimi on musta panteri eli Varjo. Varjo. Varjo kehrää, kuuntelee. Tuu, kuunnelkaa. Ilman. On rakas. Välis mun hiuksia. Tai pakkakupli sillä niin plöts. Ihottumaa siitä. Ärsyttävää. Toinen silmä on tämmönen vaalea. Pientä eroa. Ja toinen tämmönen ruskea. Tällä hetkellä sit ei ole tässä valosta, mutta jos mä ajattelen valon pois, se näyttäisi ihan vaan. Tällä hetkellä mulla on keltainen, tällä hetkellä toinen on ruskea. Mulla on välillä tämmöstä. Katsokaa vaikka. Tämmönen värinen. Ja tämmönen värinen. Vähän eri juttu. Joo. Mut joo, tää video alkaa olla lopussa, mutta paljastan ensi videolla, minkä näköinen tästä tuli. Tää on sininen, vaikka tää näyttää ruskealta, tää on sininen. Noin.